Ja siitä lähtee. Eli jälleen kerran oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa tämän vuoden viimeiseen Microsoft 365 käyttäjäkerhon, eli tutummalla vanhemmalla nimellä lyhenteellä Spookin online-miittiin. Mun nimi on Joki Salonkattia ja toimin tässä emäntänä Kotolan Jarin kanssa, joka tuolla myöskin videolla moikkailee. Ja sitten meillä on päivän puhujana tänään Halttunen Tuuli ja mun kollega mukaan. Ja ennen kuin päästetään Tuulia ääneen, niin mä muistutan lyhyesti siitä, että meiltä löytyy Facebook-ryhmä, jossa saa ja pitääkin vapaasti keskustella ja kysellä ja jakaa tietoja. Sitten tuolta Meetup-palvelusta löytyy kaikki meidän tulevat kokoontumiset. Ja YouTubesta löytyy kaikkien kokoontumisten tallenteet. Eli tuossa oli tuosta YouTubesta vielä muikkari, että sieltä lyhyt osoitteella spookfi löytyy ne tallenteet. Ja mä vilautan vielä noi sivustot tuosta, eli meidän Facebook-ryhmä näyttää täältä. Niin kuin näette, niin siellä on 1126 jäsentä tällä hetkellä. Ja sieltä sitten, kun vähän alaspäin selailee, niin löytyy näiden eventtien lisäksi niin kaiken näköisiä kyselyitä ja keskusteluja ja mielipiteitä ja ongelmia ja kaikkea muuta, mikä saattaa tähän aiheeseen liipata. Ja nyt kun täällä ollaan Facebook-ryhmässä, niin sanon lyhyesti myös tuosta Jarin laittamasta pollista, mitä mieltä uudesta striimistä. Eli jos sulla on jotain, mitä tahansa kysymyksiä, kommentteja, ajatuksia, ideoita liittyen videoihin Microsoft 365 maailmassa ja tuohon striimiin, eli siihen, että vanha stream-palvelu jää sieltä kokonaan pois, ja uusi Stream-palvelu on jo käytössä, ja sehän on vähän hassu juttu se uusi Stream, kun ei se ole mikään erillinen palvelu, vaan että videoista tulee ihan samanlaista tiedostoa, mitä kaikki muukin sinne SharePointin ja Teamsin ja OneDriven kirjastoihin menevä tavara on. Niin jos tähän liittyen on mitä tahansa mielipiteitä sulla, kysymyksiä tai muuta, niin tuu tänne keskustelemaan, koska tammikuussa eli kuukauden päästä meidän tässä miitissä puhutaan nimenomaan tuosta striimistä ja videoiden mikroimisesta vanhasta uuteen ja niiden videoportaalien rakentamisesta sinne uuden striimin päälle. Niin nyt pääsee sitä pohjustamaan tältä kautta. Näkemykset tähän asiaan on vähintäänkin tervetulleita ja tuolla on nyt toistaiseksi vasta 13 ääntä yhteisössä 1100 jäsentä, niin odotamme kyllä, että tuo tosiaan Katjan esityksen mennessä tuo luku tuota kasvaa ja tästä saadaan hyvää inputtia, insightia myöskin sitten tuohon Katjan esitykseen, niin tässäkin mielessä soisin teidän äänestelevän siellä ja tehkää niin kuin Janne on tehnyt, eli kommentointia, sitä harjoittakaa niitä näkemyksiä, tuokaa julki, niin tästä on oikein mukava peilailla niitä tuntoja ja eritoten käytäntöjä, mitä eri taloissa tehdään ja miten tämä asia nähdään nimenomaisesti. Joo, ja tuosta nyt puuttuu vaihtoehto kokonaan, että en tiedä mikä on vanha ja uusi stream, tai mikä ihmeen uusi stream, niin sitäkin saa kommentoida, koska tiedän omasta asiakaskunnastani, että on vielä aika hähmäinen asia tämä ylipäänsä tämä striimin muuttuminen toiseksi striimiksi. Facebookin äänestyksessä on sellainen hassu hauska piirre, että tuolla näyttäisi, että prosentin verran vastaajista ei käytä aikaa videoiden katseluun sitten niin ollenkaan, mutta tuo on kuitenkin se on ihan puhdas nolla, kukaan ei ole äänestänyt tuota, mutta on luultavasti se tällaisen jakojäännöksen pyöristysvirheen tarkistusluku sitten 1%, että sinne on se joku tilastopoikkeama sitten tuohon tungettu. Kaikenlaista. Joo. Mutta tosiaan Facebookin ryhmän lisäksi niin Meetup-palvelusta, jos et käytä Facebookia, niin ei ole pakko sinne mennä, vaan Meetupista löytyy myös meidän tulevat tapaamiset kaikki täältä. Sen kun srullailee löytyy myöskin meidän sisarryhmän eli Teamsfi tulevat tapaamiset. Heillä nyt ei näytä täällä olevankaan niitä, mutta sieltä ne löytyy, jos niitä on. Ja tosiaan tuolta sitten YouTubesta löytyy videotallenteet. Ja vielä mainos. Ennen kuin lähdetään epistolaan, eli webinaaria tulossa. Joo, kyllä. Aktivistit, jotka tällä linjoilla on, niin muistaa, mä puhuin tuossa kesän jälkeen joskus alkusyksystä Viva Goalsista, joka on tullut nyt tosiaankin saataville. Ja tuon kyseisen videotallenteen löysi internetistä
OKR-asiantuntija Henri Sora, ja me ollaan Henrin kanssa tässä nyt tapailtu, ja Henrihän tunnetaan toisena tämän kyseisen kirjan kirjoittajista, eli kirja on nimeltään Strategia arkeen OKR-mallilla, ja päädyttiin Henrin kanssa sellaiseen aika nopeeseen ratkaisuun, että me pidetään vielä tämän vuoden puolella, ennen kuin firmat tekee toimintasuunnitelmia, päätöksiä lukkoon lyövät ensi vuoden osalta, niin pidetään webinaari tästä OKR:sta ja miten Viva Coach tuohon liittyy. Tämä on jo ensi maanantaina. Mä voin laittaa tuosta tuon liittymislinkin niin tuonne chattiinkin ja tuo QR-koodi, niin sillä pääsette mobiilisti tuohon meidän lisätietosivulle ja ilmoittautumislomakkeeseen. Mainos päättyy tähän. Tervetuloa piti sanoa vielä tämän loppuun jo. No niin, eli jos yhtään tavoiteasetanta ja Viva Goals kiinnostaa ja OKR, niin sinne vaan. Ja sitten mä sanon vielä yhden asian, eli tosiaan tuttuun tapaan meidän kokoontumiset jatkuu ensi vuonnakin ihan normaali aika ja paikka, eli joka kuun ensimmäinen maanantai kello 15. Ja tammikuussa tosiaan, niin kuin jo varoittelin, niin puhutaan videoista, uudesta striimistä ja videoiden siirtämisestä sinne, videoportaalien rakentamisesta uuteen striimiin. Ja sitten helmikuussa meille tulee Pertilän Timo puhumaan tuosta Power Appsista. Ja ei niinkään semmoista ihan teknistä, että näin teet Power Appsin, vaan heillä on tämmöinen oman firman tuntikirjaussovellus tehty ihan puhtaasti omana kehityksenä Power Appsilla. Ja Timo tulee juttelemaan kiinnostavan tarinan siitä, että no miten tämmöinen sovellus nyt sitten lähti kasaantumaan ja millaisista palasista se muodosti ja miten se on kehittynyt ja missä se on tällä hetkellä. Eli jos kiinnostaa tuommoinen oman organisaation sovelluskehitys yksinkertaisilla Power Apps-työkaluilla, niin se on varmasti hyvä se tulla kuuntelemaan ja juttelemaan. Mutta tänään meillä on Tuulia äänessä. Mä en Tuulia sen enempää esittele, jos Tuulia itse kerrot, kuka oot, mutta lava on sinun. Kiitoksia. Joo, eiköhän mä kykene nopeasti kertomaan, että mun nimi on tosiaan Tuulia Halttunen, on Katjan kollega tuolta Sulavalta. Ja pääasiassa intranet-projektien parissa työskentelen, mutta myös muutakin Teams-juttuja ja tämmöistä. Mulla on ehkä semmoinen viestinnällinen katse aina niin kuin etukenossa näihin juttuihin. Eli on taustaltani viestinnän ammattilainen ja näihin erityisesti SharePoint-juttuihin päässyt vähän sukeltamaan. Mutta tänään puhuttaisiin nyt sitten sisällön tuotantoasioista. Ja voitaisiin aloittaa sellaisella kädet pystyyn äänestyksellä. Laita käsi pystyyn, jos olet itse tuottanut tai tuotat parhaillaankin niin jotain sisältöjä SharePointtiin. Aika monta räpylää nousi. Yes. Vissiin melkein kaikki taitaa olla. Muutama ei ehkä. Hyvä. Mitäs niin voitte vaikka sitten seuraavaksi pistää tuonne chattiin kommentteja ja voitte pistää niitä tässä matkan varrellakin, mutta että voisit vähän miettiä itseksesi, että minkä koet, että on semmoinen niin kuin ehkä haastavin, ikävä mennä tälleen negatiivisen kautta, mutta mennään kuitenkin. Mikä on semmoinen niin kuin haastavin asia, mitä koet sisällöntuotantoon liittyen? Se voi olla myös, niin kuin, jos sun rooli ei ole itse olla sisällöntuottaja, vaan esimerkiksi olet intran päätoimittaja tai omistaja tai muussa tämän tyyppisessä vähän niin kuin päältä katsojan roolissa, niin se voi olla siihenkin liittyvä joku asia. Esimerkiksi, että miten aktivoisin muita tuottamaan hyvää sisältöä tai joku muu asia. No, jos tosi kiva, jos pistää sitten tuonne chattiin ja heti saa laittaa, kun tulee mieleen, mutta saa tosiaan tässä niin kuin tämän setin aikanakin laittaa missä vaiheessa vaan, niin tosi mielellään vähän kuulisin, että mitä haasteita teillä on, tai mikä mietityttää, tai sitten jos on ihan kysymyksiäkin, niin totta kai saa laittaa. Ja tuossa niin alussa vähän puhuttiinkin, että kun meitä on tänään semmoinen tiivis joukko täällä paikalla, niin mielellään kysykää, keskeyttäkää, kommentoikaa. Ja voidaan sitten yhdessä vaikka miettiä, että jos keksitään vastauksiakin niihin kysymyksiin. Ja totta kai, jos teillä on jotain ihan loistavia vinkkejä, mitä olette itse huomannut, että hei, tämä toimii, niin jakakaa ihmeessä muille, joko chatissa tai sitten ääneen. Sieltä tuli jo Lauralta ensimmäinen haaste. Eli natiivi sisältö, kun kaikki tuppaa olemaan dokumentteja. Toi on tosi hyvä,
Hyvä pointti. Laura saat toki itsekin kommentoida, mutta että se mitä, miten tuossakin voisi sit sitä lähestyä. Tietenkin tuohon vaikuttaa sit just se, että onko esimerkiksi sellainen tarve, että pitää paljon vaikka tulostella dokumentteja tai joku muu sellainen oikeasti painava syy, minkä takia ne pitää olla dokumenttimuodossa, että ne ei voisi olla niin kuin sisältösivuina ne asiat, mutta että jos ei ole tällaista niin kuin varsinaista, vaan se on vähän silleen, että me ollaan totuttu tähän ja aina ne on ollut dokumentteja, niin sinne on helppo vaan niin kuin tunkea sitä tavaraa, niin se saavutettavuuspuolelta voisi löytyä siihen hyviä työkaluja tavallaan perustella sitä, että miksi ne olisi hyvä olla sisältösivuja, plus sitten käytettävyys, että jos vaikka mobiililla käytätte, niin onhan se nyt tosi paljon näppärämpää, jos se on siinä suoraan sisältösivuna. Haluatko Laura, anna palaa, jos sulla on jotain, haluat vielä avata tuota. No ei oikeastaan muuta kuin, että kaikki on tottunut tuottaa noita dokumentteina ja sitten niitä tuupataan sinne dokumentteina sisään, että se on ehkä se. Joo. Ja toi on aika tyypillinen. Ehkä voi olla, että jotain pientä tota, niin vinkkiä mulla saattaa olla, mikä saattaisi helpottaa tuossa. Ja tämä olikin ihan loistava aasinsilta nyt tähän meidän kalvosettiin. Mulla on tosiaan pieni kalvosetti, mutta niin kuin sanottua, niin mielellään voidaan mennä ihan keskustellen, että tarkoitus nyt pitää kalvosulkeisia, varsinkaan mitään virallisia. Itse on ainakin vähän silleen jo, kun huomennakin on vapaapäivä, niin tässä pikkujoulutunnelmissa niin otin tähän nyt tällaisen teeman, että niin kuin huomaatte, mä en löytänyt ihan hyvää semmoista jouluvillapaitaa kotota, niin mä otin tämmöisen digitaalisen taustakuvan. Mun mielestä oli aika hauska. Tämä on tämmöinen SharePoint-joulupaita. En tiedä, onko kellään sattuuko ole ihan silleen oikeasti tämmöistä paitaa tai jotain muuta hienoa rumaa jouluvillapaitaa. Musta on ainakin upeita. Mutta että se, mitä mä haluaisin tänään mihin keskittyä, niin on just ne sellaiset tavallaan asiat, että miten me voitaisiin mahdollistaa ja edesauttaa sitä sisällön tuotantoa. Et ei ehkä niinkään nyt se, että et minkälaisia webpartteja sinne kannattaa laittaa. Mä luulen, että se on varmaan monelle suht tuttua. Toki voidaan niistäkin puhua, jos joku, jolloin on hyviä ideoita, kysymyksiä. Mutta ehkä enemmän just siitä näkökulmasta, että miten, jos oot vaikka viestinnässä, IT-ssä, HR-palveluissa tai jossain muualla, ja sun pitäisi vähän niin kuin puskea niitä muita ihmisiä tekemään niitä sisältöjä sinne intraan, niin millä niin kuin tempuilla me voitaisiin sitä asiaa helpottaa? Ja haluaisin tässä muistuttaa, että tosiaan tässä aika iso osa on tuota pohjatyötä ja semmoista niin kuin valmistelua, mikä on vähän sellaista, mikä tekisi mieli nopeasti hypätä yli ja mennä vaan kikkailemaan sinne, koska sehän on, niin kuin kaikki tiedämme, niin tosi mukavaa puuhaa siellä kokeilla kaiken näköisiä juttuja, eikä se tietenkään ole missään nimessä kiellettyä. Mutta sitten olen myös huomannut, että aika monessa organisaatiossa saattaa käydä ehkä niin, että jos ei tähän oikeasti kiinnitetä huomiota, niin lähdetään vähän niin kuin silleen, että no niin, että tämä on tosi helppoa ja kivaa, ei välttämättä aina niin kivaakaan, mutta helppoa tuo moderni alusta, niin kuin tiedätte, niin on silleen hyvin intuitiivinen, että sinne saa nopeasti tehtyä juttuja. Mutta sitten jos meillä ei ole oikein niin kuin selkeää, että mitä me tehdään ja minne tehdään ja millä tavalla ja niin edelleen, niin se on aika sellainen sillisalaatti kyllä vähän päästä se intranet tai joku muu alusta palvelu, mitä nyt ikinä sitten SharePointilla tuotatte. Ja tosiaan tänään haluaisin keskittyä vähän näihin juttuihin. Totta kai siis pohjatöihin liittyy niin kuin hirveä kasa kaikkia asioita. Me ei todellakaan käydä niitä nyt läpi, mutta me teemme jotakin nostoja tuolta. Ja erityisesti liittyen nyt just siihen niin kuin sisällön tuotantonäkökulmaan. Et tietenkin meidän pitää kaikki asiat miettiä ennen kuin ruvetaan sinne lätkimään sisältöjä, informaatioarkkitehtuurit ja mitä metatietoja ja minkälaiset tekniset ratkaisut ja niin poispäin. Mutta mennään nyt niistä vähän ohi. Ja puhutaan muutamasta muusta asiasta, josta haluaisin nostaa. Ja mä kohta katson taas uudestaan noittajien chattiviestejä, mutta ehkä hetken puhun näistä. Ensinnäkin se yleisö. Tämä voi tuntua itsestäänselvältä, mutta tosi usein se skipataan vähän silleen, että no mikä meidän vaikka, jos nyt puhutaan intranetista tai muusta sisäisestä omalle henkilökunnalle tarkoitetusta
palvelusta, niin aika usein se saatetaan skipata vähän sillä tavalla, että no se on se meidän henkilökunta, se on se kohdeyleisö. No niin, mennään seuraavaan juttuun. No sitten missä vaiheessa tämä tulee usein sitten pikkasen niin kuin negatiivisena esille, niin nimenomaan siinä sisällöntuotantovaiheessa. Sitten jos me sanotaan sisällöntuottajille, että no niin, tehkää sisältöjä, ja ei ole millään tavalla määritelty, että kenelle me nyt tehdään näitä sisältöjä, niin sittenhän siitä tulee aika sellaista yleishuttua. Ja pahimmassa tapauksessa se on sitten sellaista, että jokainen tiimi tai yksikkö miettii sitä sitten vähän itsekseen, että no, että meidän tiimissä, niin itse asiassa tämä tiimihän perustettiin vuonna 1993 ja silloinhan me oltiin siinä rakennuksessa ja sitten me siirrettiin tuonne rakennukseen. Lähdetään tavallaan semmoisesta niin kuin me-näkökulmasta, koska ei ole ehkä tarjolla se toista näkökulmaa. Ja tämä on just semmoinen yksi asia, mikä voisi helpottaa, että jos miettii niitä sisäisiä kohdeyleisöjä ja yleensä niitä on erilaisia. Eli ei puhuta tosi pienestä organisaatiossa, mutta usein niin voi olla useampiakin kohdeyleisöryhmiä. Niin ensinnäkin tietenkin se, että me tunnistetaan ne ryhmät. Onko meillä esimerkiksi hyvin erityyppisiä työntekijöitä? Osa on vaikka tehtaassa töissä, osa on tietotyöntekijöitä. Näillä ihmisillä on hyvin erilaiset tarpeet esimerkiksi intrasisällöistä. Tunnistetaan näitä ryhmiä, mutta sen lisäksi niin suosittelen kyllä vahvasti tekemään jonkinnäköistä sellaista profilointia, että tehdään sellaisia esimerkkikäyttäjiä. Ihan nimetään ne käyttäjät, annetaan niille kuvat. Mielellään tietenkin parasta olisi, jos tuon tekisi sillä tavalla niin kuin käyttäjälähtöisesti, että oikeasti jututtaa niitä käyttäjiä. Että hei, minkälaista tietoa sä sun arkipäivässä tarvitset? Pistetään niitä ylös ja siitä tavallaan sit saadaan ne esimerkkikäyttäjät. Mutta jollain tavalla meillä olisi määriteltynä, että okei, nyt kun me lähdetään sitä sisältöä tekemään, niin mulla on täällä niin kuin Matti, ja sitten mulla on Maija, ja sitten mulla on nämä muut käyttäjät, joille mä sitä teen. Koska sellaiselle on paljon helpompi sit luoda sitä sisältöä, että okei, mä kirjoitan nyt vaikka sairaslomaohjetta, niin kirjoitanko mä sen nyt mistä näkökulmasta? Kirjoitanko mä sen sille Matille, joka oli siellä tehdastyöläisenä, jolle se prosessi on ehkä ihan erilainen kuin sitten vaikka Maija, joka on suunnittelijana. Ja silloin, kun meillä on niinku kasvot sille esimerkkikäyttäjälle, niin myöskin se oikeasti konkretisoituu. Että ai niin, mun piti nyt miettiä tätä Maijaa, joka on suunnittelija, joka työskentelee pääosin 8-4 ja sillä on tämmöinen läppärin tietokone koko ajan käytössä. Silloin kaikki systeemit ja niin poispäin. Se hakee tämän ja tämän tyyppisiä asioita. Mulla on huomattavasti helpompi Maijalle nyt kirjoittaa sitä sisältöä. Tai siis eihän se välttämättä kirjoittamista ole. Sisältöhän voi olla hyvin monimuotoista. Kun se, että mä lähden kirjoittamaan sellaiselle kasvottavalle massalle henkilökunnalle, ei tule niin kiva sisältö. Ja plus se ei oikeasti sit hyödytä loppupeleissä niitä oikeita käyttäjiä, koska sehän meillä on niinku tärkeintä, että kenelle me sitä ja miksi me sitä sisältöä tehdään. Että toi on myös sellainen kysymys, mikä usein vähän silleen, no koska meillä oli vanhakin intra, niin nyt sitten siirrytään uuteen intraan. Tai meillä oli vanha dokumentin hallintajärjestelmä, niin sitten me siirrytään uuteen. Mutta se, että miksi tämä pitää olla olemassa, niin sehän on niinku keskiössä myös. Ja just se, että okei, että vaikka intran tarkoitus voi olla, että no helpotetaan nyt sen Matin ja Maijan elämää. No miten me sitä helpotetaan? No tuodaan niitä sisältöjä, mitä ne arjessa tarvii, niin jotenkin helposti esiin, niin ettei ne joka kerta soita mulle puhelimella ja kysy, että no miten tämä sairausloma-homma nyt meni. Eli me helpotetaan paitsi sitä käyttäjää, niin myös parhaassa tapauksessa sitä omaa duunia. Että kaikki ei soittele mulle ja lähettele sähköposteja ja niin poispäin, joka ikisestä asiasta. Mä joudun aina selittää uudestaan ja uudestaan samat hommat. Ja tämä myös voisi olla semmoisena niin kuin ehkä porkkanana siihen sisällön tuottajalle, että mitä sä sisällön tuottajana hyödyt siitä, että sä tekisit mahdollisimman hyvää laadukasta sisältöä. No sä voit oikeasti konkreettisesti hyödyä siitä esimerkiksi työaikaa, koska sulla ei koko ajan, sä et joudu vastailemaan samoihin kysymyksiin, kun se on niin kuin hyvin visuaalisesti helposti kerrottu siellä intrasivulla ja löydettävissä. Sehän on sitten taas ihan oma aihealueensa kokonaan tämä löydettävyys, ehkä mennä nyt siihen. Ja tietenkin sitten nämä kohdennukset, niin kuin ehkä osalle ainakin on tuttu, että siellähän voidaan tehdä kohdennuksia, jos meillä on vaikkapa esihenkilöiden ryhmä, joka me saadaan vaikka siitä, että okei, että meidän niin kuin AD-tiedoista me huomataan, että noin ja noin ihmiset on esihenkilöitä, me voidaan tehdä niistä ryhmä, ja sitten me voidaan kohdentaa, että hei, että ei tungeta kaikille kaikkea, vaan mietitään, että kenelle ja mitä.
koska se on yleensä se niin kuin tylsin ja varvin tapa tappaa sellainen niin kuin innostus ja tehdä vähän sellaista köykäistä sisältöä, että me tehdään kaikille kaikkea. Että se ei yleensä sit kosketa ketään, se ei niin kuin, sit siitä intrasta tulee vähän sellainen, että no siellä ei ole mulle mitään, koska sitä ei ole niin kuin tavallaan suunniteltu kenellekään. Ja tietenkin just näillä kohdennuksilla sit esimerkiksi niin voidaan sit vähän niin kuin hillitä sitä, että varsinkin jos on iso organisaatio, missä tuotetaan vaikka paljon uutisia, paljon dokumentteja, ohjeita, ettei me vaan pusketa sitä massana sit kaikille, vaan että me pystytään sieltä erottaa, että okei, että nämä on just esihenkilölle liittyvää tavaraa, kohdennetaan nämä silleen, että kun sä esihenkilönä klikkaat ton intran auki, niin siinä on heti sulle niin kuin tavallaan semmoisia resonoivia asioita, että sä koet, että jes, mä saan tästä jotain hyötyä, mä haluan käyttää tätä, täällä on mulle hyödyllistä tietoa. Nyt mä katselen taas tuolla chattia välissä, että oliko täällä muita hyviä kommentteja. Hirveästi viestejä on. Jos Katja haluat nostaa sieltä tai Jari jotakin tiettyä, niin en panisi yhtään pahoitteeksi, kun näitä on niin hyviä paljon täällä näitä. Joo, mä itse asiassa tuohon vastailinkin täällä tekstimuodossa. Tuolla oli hyviä pointteja just siitä, että SharePointi muuttuu jatkuvasti sisällöntuottajien tietotason ylläpitäminen. Tuostahan on ihan kivoja kokemuksia siitä, että pidetään vaikka puolivuosittain joku tämmöinen intra-refresh-tietoisku, missä käydään läpi sitten jotain yhteisiä linjauksia, vielä muistutellaan ja käydään läpi muutamia kivoja uusia ominaisuuksia, niin kuin vaikka osioiden niputusta ja muuta pitkillä sivuilla, joka helpottaa luettavuutta, niin tuommoisia kannattaa harkita omaankin organisaatioon. Kyllä. Ja sitten ei ole mikään pölyajatus sekään, että on joku Teams-tiimi näille sisällön tuottajille, jonne sitten NS-päätoimittajat ja mahdolliset ison intranetin vastuualueomistajat niin puffaa sitten aina nostoja ja herättelee niitä muita sisällön tuottajia. Ja no niin kuin sen Teamsin kautta mä lähtisin tavoittelemaan sitä sisällön tuottajien yhteisöllisyyttä, niin sillä varmasti taklata aika monta haastetta. Kyllä. Ja erinomainen aasinsilta myös, koska seuraavana pointtina minulla oli tässä vastuut, joista ajattelin mennä alhaalta ylöspäin. Eli tämä verkostoajattelu on just samaa mieltä on, että se on oikeastaan niin kuin se tehokkain keino, että jotenkin saadaan sellaista yhteisöllisyyden tunnetta niille sisällön tuottajille. Ja siellä voidaan just tietenkin tämmöisiä, tosi hyvä idea, tämmöinen joku tietty toistuva infopläjäys, missä näitä uusia ominaisuuksia tuodaan. Mutta myöskin mä korostaisin sitä tavallaan niin sanottua vertaisjakamista. Eli että se, että siitä tehdään semmoinen niin kuin luottamuksellinen ja tai siis, sillä tavalla niin kuin turvallinen paikka, että siellä voidaan niin kuin myös sisällöntuottajat keskenään jakaa parhaimpia vinkkejä ja tavallaan niin kuin, myös siinä pikkasen helpottaa sitä omaa työtä vaikkapa päätoimittajana, että ei tarvitse olla aina itse se, joka vastailee, vaan niin kuin saisi semmoisen aktiivisen verkoston luotua, niin siinä on niin kuin hirveästi niitä hyötyjä. Ja sitten voi niin kuin aina vastailla se, joka tietää asioihin, ja toisaalta sinne kertyy sitä aika kivaa semmoista tietovarastoa sitä mukaan, kun siellä keskustellaan asioista ja niin edelleen. Ja sittenhän tuolla Teams-tiimillä voisi myös ihan luvittaa sitten noita, jos se nyt sattuu sopimaan sitten muuten noihin ylläpitovastuisiin ja muihin, niin periaatteessa sitä voi hyvin käyttää luvittamaan myöskin niitä intran sivustoja, niin sitten sä pystyt myös ylläpitämään sitä sisällöntuottajaporukkaa ihan vaan sillä, että sä lisäät tai poistat ihmisiä siitä Teamsista. Ja yksi asia muuten tuli vielä mieleen tuohon liittyen, että sekin voisi olla ihan hauskaa, että varsinkin jos on niin kuin isompi poppoa, niin tekisi sinne intraan yhden sivuston ihan näitä sisällöntuottajia varten ja sinne sitten semmoisia täsmäuutisia intrasta. Just näitä tällaisia, että hei, uusi ominaisuus se ja se, tätä kannattaa käyttää niin, näin ja noin. Ehkä joku pikku videoklippi vaikka tai jotain. Ja sitten puskee sieltä niitä niin kuin uutisina. Niitä on tosi helppo sit niin kuin tavallaan jakaa esimerkiksi sinne Teams-tiimiin tai muutenkin. Ja sitten samalla tavallaan siinä esimerkillä ehkä näyttää sitä mallia siitä, että kun sitä tietoa tavallaan palastelee esimerkiksi just uutispostauksiin, niin se on jotenkin ehkä helpommin sisäistettävää kuin se, että läjäytetään joku semmoinen, että tässä intran manuaali vain 458 sivua, ole hyvä, tutustu ja tuota sisältöä tämän mukaan, niin se ei ehkä ihan toimi. Mitäs muita? Sieltä tulee viestiä nyt niin
Niin hyvää vauhtia, että joo, sitten on tuosta ylläpidosta ajantasaisuudella. Mennään kohta siihen. Mä muutama sano vielä tästä sanon. Mitäs niin otetaan taas yksi käsillä, tai tuo viittausäänestys. Viittaa, jos teillä on hajautettu ylläpitomalli, eli niin, että ne ihmiset, jotka tietää siitä niin kuin substanssista, siitä asiasta, niin myöskin päivittää sitä sitten intraa. Muutama käsi nousi. Hyvä. No nyt sieltä tulee vielä lisää, annetaan ehkä hetki aikaa. Siellä on ainakin 7 kättä pystyssä. Jes. No mitä sitten loput? Voitte pistää kädet alas ja otetaan toinen kierros, että viittaa, jos teillä on keskitetty ylläpitomalli. Eli että vaikkapa viestintä tai HR-ihmiset tai joku muu vähän tämmöinen niin suppeampi joukko pitää intraa yllä. Onko kellään tämmöistä mallia? Kukaan ei ainakaan tunnusta. Joo. Lopuilla on sitten malli X. Kyllä vahvasti suosittelisin hajautettua mallia, mutta tietenkin siinä on just se, mitä joku nostikin tuolla viesteissä, että miten niin kuin se tekninen taitotaso pidetään. Sitten varsinkin, jos se on hyvin laaja se ylläpitoporukka, no niin kuin puhuttiin tuosta verkostoista, niin sieltä niin kuin apuja. Ja sitten just nämä uutuudet myöskin, että kun tulee kaikkia uusia ominaisuuksia. Mutta siihen kanssa niin kuin liittyen, niin suosittelen sitten, että varsinkin jos on tuo hajautettu malli, niin kirjatkaa ne vastuut johonkin tosi selkeästi ylös, että kuka vaikka tästä sivustosta vastaa. Myöskin tietenkin mielellään vaikka ihan sivutasollakin, mutta varmaan vähintään se sivustotaso. Ja hyvä mallihan voisi olla myös se, että se näkyy siellä sit niin kun käyttäjille se vastuutaho, jolloin se luo myös pikkasen semmoista painetta siihen, että hei, että sinäpäs muuten vastaat tästä sivustosta, että minkä takia asiat on retu perällä, että pitäisiköhän jotakin tehdä. Toikkaus on semmoinen asia, mikä yllättävän usein pikkasen sillain sivuutetaan, että nuu, kyllä sitä varmaan joku porukka vastaa, kun se kuuluu sen ja sen yksikön tontille, mutta sekin on vähän sitten sellaista, että jos me pistetään joku yksikkö vastaamaan sitä asiasta, niin jos siellä on enemmän kuin yksi ihminen siellä yksikössä, niin se menee helposti sitten siihen, että no, kyllä varmaan toi vieruskaveri hoitaa tämän homman. Sitten se on taas vähän semmoista harmaata aluetta, että mielellään aina se, että siellä on yksi nimetty henkilö, toki voi olla varahenkilöitä tai muuta. Ja sitten kannattaa ehkä myös erotella se, että onko meillä erikseen tekniset vastuuhenkilöt ja sisällölliset vastuuhenkilöt. Ja sisällölliset voisi mielellään olla just niitä, jotka oikeasti siitä substanssista tietää ja vastaa. Jolloin se on myös niin kuin se valta ja vastuu on samassa paikassa. Että sitten silloin myös valta sanoa, että okei, me laitetaan tänne niitä ja näitä asioita. No sitten tästä voitaisiin päästä asiaan silloin siihen, mitä tuolla puhuttiin tuolla chatissa, siihen ylläpitämiseen, asioiden ylläpitämiseen. Ajan tasolla pitämiseen, että miten sitten tyypillisesti me rutistetaan intraprojektissa kaikki sisältö priimakuntoon, ainakin toivottavasti, mutta että mitä sen jälkeen tapahtuu, niin sehän on usein vähän sitten sellainen kysymysmerkki. Nämä vastuut liittyy hyvin voimakkaasti siihen, että jos meillä ei ole määrättyä vastuuhenkilöitä joka osiolle tai sivustolle, hubeille, mitä ikinä ne palaset siellä nyt sitten onkaan, ja mielellään tietenkin myös koko sille palvelulle, vaikka intranetille, niin se päätoimittaja ja ehkä vielä tekninen omistajakin. Jos meillä tällaisia ei ole, niin mitäpä veikkaatte, että tapahtuu sisällöille vaikka vuoden päästä? Eihän nyt niin kuin kukaan siellä ylläpidä, jos ei sitä ole vastuutettu jonkun tontille. No, täällä oli hyviä viestejä nyt tuohon liittyen, mitä kaikkea siihen voisi keksiä. Keksinkö päästäni vai näinkö täällä jossain, nyt yritän sellainen viestiä, mutta oliko täällä joku ehdottanut sitä, että olisi näitä muistutuksia? Ei tainnut varsinaisista muistutuksista vielä olla, enemmänkin vaan noista vinkkeistä säännöllisistä. Joo. Kati juuri sanoi, että tuli 20 sähköpostia siitä, että tiettyjä sivuja ei ole päivitetty 1,5 vuoteen. No niin. Sieltä tuli muikkari. Jes. Toi voi olla ihan näppärä toi muistutusjuttu. Et tietenkin siinä kannattaa sit miettiä se, että miten
miten niitä muistutuksia tulee, että onko se just vaikka, että automaattisesti vaikka vuosi luomispäivästä, jos ei siihen sivuun ole koskettu, niin lähtee muistutus. Mutta en nyt sitten tiedä, että miten vaikka Katriina koit tämän 20 sähköpostia pläjäyksen, että oliko siitä sulle hyötyä. Saat kommentoida, jos haluat, mutta et helpostihan se voisi olla sellaista, että varsinkin, jos niitä on tehty silleen könttänä, niin sitten, että jos mulle tulee tuommoinen hirveä läjä viestejä, niin sitten se ei välttämättä ole sellainen niin kuin kovin oikeasti käytäntöä helpottava asia, että niitä sitten tulee sieltä läjänä hirveästi. Et ehkä sitten just joku semmoinen, että yhdistäisi tavallaan ne muistutukset ja sitten sen säännöllisen jonkun verkostotapaamisen niin, että jos meillä olisi vaikka, että okei, että muistutukset lähtee aina tiettynä päivänä, vaikka vuoden päästä siitä, tai että sisällön tuottaja voisi itse siihen laittaa jonkun päivämäärän, vaikka että okei, mä tiedän, että meille tulee vaikka ensi vuoden alusta voimaan uudet henkilöstölinjaukset. Niin sittenhän mun olisi tosi näppärä itse laittaa itselläni, että mä pistän vaikka pari viikkoa aikaisemmin sieltä muistutuksen, että muistan vaihtaa nämä uudet linjaukset tänne. Mutta mihin ne sitten niin menee, niin just toi, että olisi tosi kiva kuulla, jos jollain on hyviä malleja, mutta vaikkapa se, että voisiko ne mennäkin sähköpostin sijaan vaikka johonkin yhteiseen tiimiin, esimerkiksi jos meillä on tämä tämmöinen verkostotiimsi, niin sinne tiimiin ja vaikkapa suoraan planneriin joksikin tehtäviksi. Eli työnkuululle rakentaisi sellaisen, että sitten siellä voitaisiin siellä verkostotapaamisissa, että voisi siihen tietenkin täkätä sit niinku sen tehtäväksi jollekin tietylle vastuuhenkilölle, mutta sitten sen lisäksi mä väittäisin, että siihen, se voisi kaivata siihen myös sitä, että sitten on joku semmoinen konklaavi, joka kokoontuu, jossa katsotaan sitä planneria, jolla me voitaisiin todeta, että hei, kappas vaan, että tässä on nyt tämä teidän osio, niin täällä on nyt ihan hirveä määrä niinku sivuja, mihin ei ole koskettukaan, että mikäs teillä nyt mättää siellä, ehkä ei näillä sanoilla, mutta että olisiko jotain, mitä tässä voisi niinku yhdessä voitaisiin miettiä, että onko teillä vaikka liian vähän päivittäjiä, tai onko nämä asiat sellaisia, että nämä ei vaan niinku muutu, tai onko nämä ylipäätänsä relevantteja olla edes täällä intrassussa, ei kukaan niihin koskee, eikä edes huomaa, että ne on vanhentunut niinku noin manuaalisesti. Katriina tapauksessa, että kaikki oli ajan tasalla, mutta piti ne käydä julkaisemassa uudestaan. Joo, mutta ehkä se voi olla ihan hyvä sitten, että kuitenkin käy sen tsekkaamassa. Laittakaa vaan esimerkiksi vinkkiä, jos joku on keksinyt hyvän tämmöisen hyvän tuohon ajan tasalla pitämiseen vielä lisää. Palautekanavat. Toi oli muuten kanssa, liittyy vähän tähän asiaan. Tietenkin noin muutenkin on hyvä saada intrasta palautetta, mutta myös on hyvä miettiä se, että jos joku huomaa siellä jotakin, esimerkiksi vanhentunutta sisältöä, niin miten ja minne se siitä laittaa palautetta. Jos siellä on se vastuuhenkilön nimi näkyvissä, niin sittenhän se on ehkä näppärä sitten, että okei, mä laitan suoraan tuolle ihmiselle, että hei, että täällä on vanhat päivämäärät, että pitäisikö muuttaa. Tietenkin se kommentointimahdollisuus, mikä siellä sivuilla on otettavissa käyttöön, niin sehän on ihan ok, mutta tietenkin siinä on sitten vähän se, että kun niistä kommenteista lähtee muistutusviesti ainoastaan sen sivun alkuperäiselle luojalle, niin se välttämättä ei ole se oikea ihminen. Et sitten jos niitä kommenttiosioita käyttää, niin kannattaa jotenkin tosi paljon rummuttaa sitä, että muistakaa tägätä se oikea ihminen siihen kommenttiin, jotta siihen joku reagoi jollakin tavalla. Se kyllä lukee siinä semmoisessa pienessä tekstissä siinä, että muista tai jotain, että voit tägätä henkilöitä tai mainita henkilöitä tai mitä siinä nyt sitten lukeekaan, mutta että ehkä vielä niin kuin viestinnällisesti rummuttaisin sit lisäksi, jos toi kommentointi on käytössä. Sinänsä kyllä se on ihan niin kuin hyvä asia, että ihmiset voisit sanoa mielipiteitään siellä, mutta ne ilmoitusjutut kannattaa miettiä. Mutta sitten tietenkin ihan Formsillahan saa tosi näppärästi tehtyä palautekanavia, mutta se mikä siinä kannattaa muistaa, että älkää missään nimessä lätkäskö sinne jotain Forms-lomaketta, että anna palautetta intrasta, ja sitten se menee jonkun X-henkilön sähköpostiin, ja that's it. Koska sitten siinä käy vähän just silleen, että no, jos tämä henkilö on tullut tosi aktiivinen ja aina siellä tarkkailee ja vastailee, niin hyvä juttu, mutta mitäs jos se henkilö vaikka on lomalla tai lähtee tai muuta, että just noi tollaset yleisformsit, niin kannattaa tehdä aina johonkin semmoisen tiimin yhteisiin lomakkeisiin. Ja sitten sopii, että mitä me tehdään, kun sinne tulee palaute. Käsitelläänkö me niitä jossain? Onko meillä joku pääkäyttäjien tiimi, missä me niin jotenkin, että siitä tulisi vaikka postaus sinne tiimiin, että hei, tämmöinen palaute. Ja sitten
jotenkin käsitellään se, että tehdäänkö me sille jotain, kehitetäänkö me asioita vai mitä tapahtuu. Että siellä on niin kuin tavallaan semmoinen jonkinlainen prosessi siellä taustalla, sitten, että ne vaan katso bittiavaruuteen ne palautteet. No sitten sisältölinjaukset vielä yksi asia. Eli niin kuin tuossa nyt vähän sitä puhuin aikaisemmin, että se intran rooli verrattuna esimerkiksi Teamsiin, toihan usein aiheuttaa aika paljon päänvaivaa, varsinkin jos on pienempi organisaatio, että no mitä mä alan, että jos mulla on vaikka joku toitotettava asia, niin mä haluan tässä nyt kertoa, että meillä on vaikka uusi tuote tullut linjastoon, niin laitaks mä siitä uutisen intraan, laitaks mä siitä Teams-postauksen, lähetäks mä sähköpostiin, mitä mä teen, nää olisi hyvä ihan sellainen esimerkki tasolla konkreettisesti kirjata ylös johonkin. Ja sitten tietenkin myös viestiä tästä, että hei, että tarkista täältä, jos olet epävarma, että mikä viesti mihinkin laitetaan. Ja tietenkin kannattaa muistaa myös se, että sähän voit monikanavaisesti sitten jakaa sisältöä. Noin lähtökohtaisestihan se on hirveän näppärä tehdä intra-uutinen ja sitten jakaa sitä Teamsiin tai sähköpostiin tai muualle. Ja tuohon liittyen myöskin niin ehkä sellaista erilaiset sisältötyyppien niin kuin määrittely, että mitä asioita meillä ylipäätänsä yleensä niin kuin ajankohtais viestitään. Et jos ne on vaikka sellaisia, että okei, että ohjeet muuttuu, että meillä on nyt uusi tapa tehdä vaikka rekryilmoitus, niin miten me siitä uutisoidaan? Tyypillinen ongelma ainakin vanhastaan monessa organisaatiossa on se, että kyllä niin kuin muistetaan uutisoida siitä, mutta sitten me kirjoitetaan siihen uutiseen kaikki, että hei, jatkossa me tehdään sitten näin ja näin ja sitä ohjelmaa niin painat tuosta ja tästä ja niin edelleen. Ja sitten se on siinä uutisessa se tieto. Ja sitten kun se asia tavallaan menee kuukausi ja mennään eteenpäin tai puoli vuotta, niin eihän sitä kukaan sieltä enää löydä. Eli kannattaa myös niin kuin pitää mielessä ja ohjeistaa se, että missä se on sen tiedon varsinainen kotipesä. Ja sitten jos siitä uutisoidaan, niin siihen uutiseen ei sitten uudestaan sitä samaa sisältöä, vaan pelkkä linkitys. Että se pysyy niin kuin jotenkin hallinnassa. Ja ehkä muutenkin sitten se, että jos mietitään näitä eri paikkoja, että mihin sitä laittaa, niin linjaa ja kirjaa ihan ylös. Että esimerkiksi, että okei, onko tämä asia semmoinen, että nämä oli nyt Marjatan läksiäiskahvit, tarviiko mun tietää tämä? Jos mä oon ollut vaikka 2 viikkoa lomalla, mä tuun takaisin ja mä katson intran etusivun, niin onko mulla nyt hyötyä tietää sen? Ehkä, ei välttämättä. Mutta sen sijaan just tämä, että okei, meille tuli uusi tuote. No jos mä saatan just silloin olla poissa ja mä tuun takaisin, niin pitäisikö mun silti saada tietää se nopeasti yhdestä paikasta? No todennäköisesti. Pitääkö mun pystyä kaivamaan tuotteiden arkistoa, että mitä tuotteita meillä on tullut? No hyvin todennäköisesti. Silloin se paikka voisi olla intro. Ja tähän liittyen nyt sitten, niin hyppään tuosta muutaman kalvon yli. Sivumallit varmaan on kaikille tuttuja, mutta haluaisin vaan muistuttaa, että ne on tosi näppäriä. Ja nyt tuosta sisältötyypeistä vielä, niin ei kannata tyytyä ihan sellaiseen vaan, että no, just mikä tässä mulla esimerkkinä on kuvassa, että sisältösivu, ihan hyvä, peruskäyttökelpoinen. Mutta usein jos pikkasen nähdään vaivaa, kaivetaan vähän, että minkälaista tavaraa meillä niin kuin sitä tietoa on. Just tuossa alussa, mitä joku sanoi näistä dokumenteista, että kaikki tuppaa olemaan sitä dokumenttia, eikä sitten tehdä niitä niin kuin suoraan sisältösivuasioita tai uutisia, niin kaivettaisiin vähän, että no mitä ne aihealueet on, minkä tyylisiä asioita siellä on, voitaisiko me tehdä niistä sisältö tai toi sivumalli ja käyttää sitä tavallaan semmoisena niin kuin helpottavana, että no tehdään tästä, että meillä on vaikka joku prosessikuvaus, niin tehdään siitä sivumalli. Tehdään tähän valmiiksi tietyt otsikot tai tietyt haitariosiot tai tietyt linkkipalkit tai mitä ikinä se tarviikaan. Tehdään siihen niin paljon valmiiksi kuin mahdollisesti siihen sivumalliin. Ja kannattaa myös muistaa se metatietojen kytkeminen niihin sivumalleihin, että sehän on myös tosi näppärä. Metatiedoissahan on se niin kuin pieni miinuspuoli, että niitähän pitäisi muistaa sitten käyttää, jos niitä laitetaan. Ja no, tyypillisesti niin metatiedothan on vähän sellaisia rasittavia sinne laittaa sisällön tuottajille, niin niitä kannattaa olla niin kuin mahdollisimman vähän sellaisia niin kuin muistettavia, että metatieto, että ei sillä, että okei, että jotta sä saat kerrottua tästä asiasta kollegoille, niin sun täytyy täyttää tämä 15 kohdan metatietolomake, että sä saat ylipäätänsä laitettua. Niin ei näin, vaan että siellä olisi niin mahdollisimman paljon tulisi valmiina. Tietenkin se voi tulla valmiina muutenkin kautta, mutta sivupohja on ihan hyvä tapa tavallaan kytkeä se siihen. Mä voin näyttää tuosta kohta esimerkin, jos meillä on vielä aikaa. Mutta että
kytkeä mahdollisimman paljon, jos mahdollista, niin siihen sivupohjaan niitä niin, että sitten sen sisällön tuottajan ei tarvitse valita niin kuin kolmea metatietoa, vaan että ne olisi niin kuin mahdollisuuksien mukaan kytkettynä siihen. Sitten sä valitset sen yhden, että okei, mä otan tämän sivupohjan. Ja sä saat siitä niin paljon valmista kamaa kuin mahdollista, niin että sä suurin piirtein täytät kentät ja se on siinä. Onko kellään hyviä sivumalleja? Mä voin tästä kaivaa tuota demoa, niin voitte miettiä, että onko teidän hyviä sivumalleja, mitä olette huomannut, että toimii erinomaisen hyvin. Voitte laittaa vaikka chattiin tai huikata. Mä voin sillä aikaa näyttää, että tässä meillä on yksi tämmöinen demoympäristö. Tämä on tämmöinen kuvitteellinen rakennusalan yritys. Niin tänne nyt esimerkiksi tein tämmöisen nopean demon vaan siitä, että jos meillä olisi vaikka uudet työntekijät, tyypillinen asia, mistä me uutisoidaan, niin tekisin sille sivupohjan. Tässä on nyt esimerkiksi laitettu tänne, täällä on tämmöinen työsuhteeni osio, ja tänne on nyt sitten jaoteltu metatiedoilla, että okei, täällä on, me ollaan tunnistettu, että täällä on muutama tyyppisiä asioita, meillä on niin kuin muut henkilöstöuutiset, ja sitten yksi iso könttä nyt leikisti, niin on nämä uudet työntekijät. Ne tulee aika paljon, me ei haluta, että ne tavallaan tukkii tuota virtaa. Toisaalta ne on myös kiva, että ne on omassa virrassaan, koska sitten sieltä on helppo käydä katsomassa, että hei, ketäs uusia ihmisiä meillä on aloittanut? Mäpä käyn vähän tutustumassa. Ne näkyy kaikki jossain yhdessä paikkaa. Tässä tapauksessa nyt esimerkiksi niin tänne on tehty, jos mä lähden täältä tekemään. Onko pieni perus? Lähden täältä tekemään. Huomaatte, että täällä on vähän muitakin näitä pohjia. Mutta tuossa nyt on esimerkiksi uudet työntekijät sivumalli tehty tuommoinen ihan pikku huomio. Tänne on muuten tullut tämä yksityinen luonnos jo. Toki on ihan näppärä juttu, en tiedä, oletteko kokeillut, mutta toi mahdollistaa sen, että jos haluat jotain uutista vaikkapa, no tyypillisesti nämä on just ehkä niitä semmoisia virallisempia vaikka johtoryhmästä tulleita juttuja tai muuta, että tavallaan sun pitää valmistella joku asia, joka ei ole vielä julkinen ja sä haluat sitä tehdä täällä intrassa, sitä tiedotetta esimerkiksi, niin toi yksityinen luonnos mahdollistaa sen, eli voit vaan näet sen vaan itse plus ne henkilöt, joille haluat sen sitten sieltä jakaa, että kaikki sisällöntuottajat ei sitten näe noita, mutta en mennä siihen. Tästä me tekisin sitten uuden työntekijän uutisen, niin tämä on nyt vähän hatusta heitetty esimerkkiä, mutta esimerkiksi näin, että mulla olisi siellä selkeästi heti ohjeet, valmiit kysymykset, niin muuta kuin mä vaan täytän tänne tyhjät kohdat, täytän tuohon kuvan ja mä saan siitä tosi näppärästi aikaan uutisen, jossa on sitten myöskin tietty metatieto täällä valmiina. Tämä on uudet työntekijän tyyppinen. Ja tässä mallissa nyt vähän semmoinen pieni käytännön huomio, minkä haluaisin sanoa, niin on se, että niin kuin ehkä on tuttua, että näihin sivuillehan voi laittaa erilaisia visuaalisia layoutteja. Ja suosittelenkin, että just jos näitä erilaisia sisältötyyppejä teette niille erilaisia sivumalleja, niin kannattaa varmaan vähän just miettiä se, että minkä näköisiä on myös visuaalisesti, jotta ne ehkä vähän, varsinkin jos ne halutaan, että tämä on nyt selkeästi tämä uutistyyppi, niin että se visuaalisesti myös sitten erottuisi. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, mä voin nyt tähän vaikka tehdä, että Matti Mallikas aloittaa. Jne. Mä en nyt rupea tähän täyttelemään näitä, ne saisi sitä vähän aikaa. Mutta esimerkiksi tässä mallissa mä oon tarkoituksella valinnut tällaisen, että tuolla ei ole taustakuvaa. Mä oon laittanut tuohon tuollaisen kuvapaikan. Eli nyt jos mä olisin Matti itse tai ehkä Matin esihenkilö, niin mä voisin sitten täältä ja ladata palvelemaan Matin kuvan. No otetaan tuosta nyt vaikka joku tuommoinen ukkeli. En tiedäkään, mikä kuva tää oli. No, olkoon mikä on. Mä laittaisin sitten tuollaiseen erilliseen kuvapaikkaan tuohon ja näyttäisin tuonne noin asiat ja sitten julkaisin sen uutisen. Tosiaan joko niin, että Matti itse tämän täyttäisi tai sitten niin, jos se koetaan helpompana, että Matin esihenkilö kopipastaisi ehkä sitten nämä kysymykset Matille ja pyytäisi täyttämään ja sitten tähän iskeenä sitten tähän uutispohjaan. Mutta nyt kun meillä on tällainen erillinen kuvapaikka ja me laitettiin tänne nämä, niin huomaatte, että toi nyt sitten automaattisesti osaa nostaa tuon kyseisen Matin, niin sanotun Matin kuvan nyt täältä sitten tähän esikatselukuvaksi myöskin. Mä avaan tuosta tuon toisen, kun tässä oli vähän parempi esimerkki tehty. Et jos teillä on siellä taustakuva, niin sitten se ottaa automaattisesti sen taustakuvan tuoksi esikatselukuvaksi. Et senhän pystyy sitten muokkaamaan kyllä tuolta sivun tiedot kohdasta. Tuolla. Ja sitten tuosta voit vaihtaa pikkukuvan, mutta en lähtisi vaatii kyllä sisällöntuottajille tällaista
tällaista niin kuin hommaa, että vaihdat sitten sen pikkukuvan tuolta kanssa, että kannattaa tehdä se elämä niille mahdollisimman helpoksi, niin silloin sitä tavaraa sinne ehkä tuleekin sillä tavalla niin kuin mutkattomasti. Mutta joo, tuollainen esimerkki. Näitä voi tietenkin olla vaikka kuinka paljon näitä tällaisia sisältötyyppejä. Ei tietenkään kannata liioitella, että sitten taas siinä tulee se, että jos sulla on 17 valintaa, niin minkä sä sitten valitset niistä. Joku pitää valita, jos sisältöä rupeat tuottaa, mutta semmoinen niin kuin järkevä määrä. Ja just se, että siellä on niin kuin mahdollisimman paljon valmiit palikat valmiina ja sitten mielellään vielä niitä metatietoja ehkä kytkettynä. Ja sittenhän täällä voisi tehdä vielä, jos haluaisi oikein hifistellä, niin siihen mallipohjaakin olisi voinut laittaa, että sitten täällä ehkä lukisi vaikka otsikon yläpuolella tuo uutistyyppi, sanotaan, että tämä olisi nyt vaikka uudet. Että tavallaan vähän niin kuin kategorisoi niitä sitten vielä. Ja tosiaan mä oon liittynyt tähän nyt semmoisen metatiedon kuin uudet työntekijät, ja sitten mä oon tässä tämän työsuhdeosion etusivulla, niin mä oon tähän sitten nyt määritellyt, että hei, näytäpäs tässä vasemmassa uutisfiidissä kaikki muut paitsi tämä uudet työntekijät tyyppinen sisältötyyppi. Ja tänne mä oon nyt sitten määritellyt, että näytän nyt sitten täältä sivustolta vain tämä uudet työntekijät tyyppinen uutistyyppi. Ja tätähän voisi tietenkin tehdä jo etusivullekin, että laittaa siihen pyörimään uudet työntekijät. Niin varsinkin jos niitä tulee paljon, niin tämä on aika tyypillinen semmoinen, mikä on ehkä kiva erottaa siitä pääuutisvirrasta. Mutta samalla tavalla mitä muuta vaan on sellaista. Just esimerkiksi tämmöinen joku tuotetieto voisi olla yksi, että vaikka muutokset, uutuustuotteet tai joku tällainen. Joku, mitä tunnistetaan, että tätä meillä tuotetaan paljon tätä tietoa, niin ehkä tekisin niille omat sisältösivumallit. Jotain muuta mun piti tuosta vielä sanoa, mutta nyt en muista, eli olisi hyvä hetki kysyä jotakin. Katson näitä chattiviestejä tässä vaan, että tulisiko täältä vielä hyviä kommentteja. Mulla oli tossa vielä sitten yksi kalvo, minkä voin nopsasti puhua. Tää on nyt tämmönen mun kokeilukehitystuote. Mä ajattelin summata näitä asioita, siis sitten jos puhutaan ihan niinku siitä sisällöntuotteen ohjeistamisesta, niin ajattelin summata niitä niin kuin mahdollisimman tiiviisti ja yhä asiakkaan kanssa tällaisen sitten siinä kehittelin vähän tuosta sovellettu versio, mutta voin sen tässä nyt nopsasti käydä läpi, mutta pääpointti ehkä tässä nyt on just se, että mun mielestä ohjeistukset on vähän sellaisia asioita, että jos ne on pitkiä, niin ne on vähän turhia, koska niitä ei kukaan lue, eikä ainakaan toimi sen mukaan. Just sisällöntuottajien, että jos mietitään, että miten me saadaan pysymään ne ajan tasalla, miten me saadaan ne tuottamaan sen tyylistä sisältöä, kuin mitä me haluttaisiin, että siellä intras on. Miten me saadaan ne käyttämään sellaisia kuvia, sellaisia ikoneita ja sellaista tapaa, mitä me halutaan, niin kannattaa pyrkiä mahdollisimman tiiviiseen ohjeistukseen, joka on jollain tavalla hallittavissa. Ja tietenkin siellä on sitten niitä tosiaan näillä sivumalleilla sun muilla tällaisilla, voi sitten tuoda sitä vielä niin kuin lähemmästä käytäntöä. Mutta mä nyt tällaisen 3S-mallin tuohon kehittelin, niin siinä esimerkiksi nyt nostettiin kärkeen sitten tämmöiset asiat, että sinulle ensimmäinen S, eli kenelle kirjoitat saman, mitä puhuin siinä alkuun. Jos on nyt esimerkki käyttöjä, mitä tosiaan vahvasti suosittelisin, niin ota sieltä yksi kappale, ota se Maija tai kuka ikinä se onkaan, kirjoita suoraan hänelle. Ajattele, että se olisi sun työkaveri. Se kertoisi tätä juttua sille vaikka tuossa kahvihuoneessa. Miten sä kirjoittaisit Maijalle nyt sitä asiaa? Tai tuottaisit sisältöä, tosiaan sehän voi olla videota tai muutakin kuin pelkkää tekstiä. Ja mitä Maija hyötyy siitä sun intrasivusta? Minkä takia tämä introsivu on olemassa? Jos Maija tulee tälle sivulle, niin mitä hänen pitäisi saada niin kuin ymmärrystä, tietoa tältä sivulta? Ja sitten iso asia, mistä voisin puhua hyvinkin pitkään, on tämä silmältävyys. Eli kannattaa pitää mielessä se, että ihmiset on superkiireisiä, kärsivättömiä ja niin poispäin. Eli
älä kirjoita mitään sellaista massiivista könttää sinne, kukaan ei lue sitä, vaan just se, että miksi tämä sivu on olemassa, miksi mä kirjoitan tästä asiasta, no mulla on siinä joku tietty pihvi, no pistä se ensimmäiseksi, laita se sillä tavalla, että se silmään osuu, eli muistetaan tämä tämmöinen visuaalinen hierarkia, eli se, että siellä voi pelata sillä, että minkälaisia elementtejä me valitaan niihin sivupohjiin, eli että okei, että aina tähän kohtaan me laitetaan se tärkein juttu. Tässä kohtaa on aina linkit ja niissä on aina tällainen ulkoasu. Ja tuolla on sitten ei niin tärkeät linkit ja niissä on vähän vähemmän semmoinen silmään osuva ulkoasu. Tai niin poispäin. Eli just nämä sivupohjat on tosi hyviä tähänkin, että tavallaan pystytään ohjaamaan sitä, että ei käy niin kuin tuolla helposti käy, kun se on niin mukavaa kokeilla kaikki erilaisia vaihtoehtoja ja värejä ja web-osia ja muuta, että sitten jokainen tekee vähän sitä sun tätä, ja hei, mä pistin tänne tämmöisen, ja mäpäs pistin hero-osalla ton videon tohon noin, ja minäpäs pistin sen tällä, ja niin poispäin. Että tavallaan pystytään myös ohjaamaan samalla, kun helpotetaan sitä sisällöntuottajien tekemistä, niin sivupohjilla niin, että se tulisi tietyn näköisesti, jotta se olisi myös yhtenäinen se käyttökokemus, kun ihminen tulee sinne, se Maija vaikkapa, niin ettei siellä ole, että HR-asioissa, niin aijaa, nyt ne linkit olikin tuolla kohtaa. Mutta sitten kun menin tuonne IT-sivuille, niin nyt mun piti taas etsiä, että no, missä hemmetissä ne täällä nyt sitten on. Että tavallaan siellä on joku näköinen logiikka, ja se toistuu yhtenevästi siellä läpi sen palvelu. Ja tietenkin just se, että kaikkia vaan keinoja, mitä sitten keksitään, niin ohjeistaen tietenkin, niin hyvä käyttää siihen silmältävyyden lisäämiseen. Eli että sieltä nopeasti pomppaa niitä asioita, ei mitään möhkölekappaleita, vaan väliotsikoita, listoja ja niin poispäin. Ja sitten se selkeys tietenkin, mene suoraan asiaan. Eli jos se Maija nyt tulisi siellä käytävällä vastaan, niin mitä sä sille kertoisit? Kirjoita se siihen ensimmäiseksi. Ei lähetä siitä, että se meidän yksikkö perustettiin silloin ja tällä, ja itse asiassa laistakin tulee tummanen ja tämmöinen ohjeistus. Voi olla ihan nice to know, mutta ei se kuulu siihen sivun yläosaan. Ja tässä voi myös sitten, jos tuntuu, että ei ihan niin kuin vielä toimi, niin korostaa taas nyt sitten mobiilikäyttöliittymää. Mobiilissahan asiat menee pakostakin peräkanaa, eli siellä, jos sä pistät jonkun asian sinne ihan sivun loppuun, niin no ei sitä kyllä kauhean moni sieltä näe, että senkin puoleen niin heti siihen sisältösivun ensimmäiseksi. Ja myöskin voisi ehkä vähentää sit sitä dokumenttien viljelyä, jos korostaa sitä, että ihmiset ei oikeasti käytä. Se on ihan tutkittu juttu, mä en muista monta sekuntia se oli, mutta se on niin kuin tutkittu, että ihmiset käyttää verkkopalveluissa niin kuin ylipäätänsä huomattavasti vähemmän aikaa kuin mitä sen sivun tekijä olettaa, että ne käyttää. Eli me aina niin kuin rakastetaan sitä meidän omaa lastamme ja sitä omaa sivuamme, oman yksikön esittelyä. Mutta valitettavasti ihmisillä on aika paljon muitakin juttuja, jotka kilpailee siitä huomiosta, että kaikki turha nyt vaan pois. Ja visuaalisesti niin, että sulle ekaksi pomppaa siihen se, mikä on se tärkeä juttu. Ja ei mitään kiertelyitä ja karteluita ja tietenkin nämä perusjutut myöskin sitten, että kirjoitetaan semmoista selkeää verkkokielistä kieltä. Siinä oli itse asiassa mun kalvot. Täällä on tosi hyviä kommentteja. Joo, täällä on tekijä itse paikan päällä ja mainostikin pitämänsä esitystä Spugissa, eli Jarmo kertoi sitä, että miten niitä käännöksiä pystytään nopeuttamaan ja ei pelkästään englanninkieliseksi, jos teillä on siis tosiaan monikielisiä organisaatioita ja toimintaa useilla eri kielialueilla, niin tuo koneellinen käännös taatusti nopeuttaa sitä sisällöntuottajan arkea, kun sitten vaan katsotaan se sanasto ja terminologia ja nimikkeet kuntoon siltä osin, mitä se käännös välttämättä ei tajua sitä talon omaa sanastoa, niin fiksataan ne. Ja taatusti kyllä niin kuin se erikielisten sisältöjen uutiset mukaan luettuna, niin tuottaminen sitten nopeutuu. Jarmo taas linkata myöskin tuon tallenteen sieltä YouTubesta, niin sitten pääsee kivasti palauttelemaan mieleen, että miten nuo jutut menee. Joo. Tuossa sä äsken puhuit niistä palautteista, ihan tällainen käden nostatus yleisölle. Keillä on siellä omissa intranetteissaan tai jos olette toimittajia, niin asiakkaille tehty intranetteihin otettu niitä sivujen kommentointeja käyttöön. Toimiiko ne ja minkälaisia fiiliksiä on?
Kenellä on kommentoinnit käytössä, nostaa kättä nytte. Okei. Nousee muutama käsi. Katja yskittää taas niin vimmatusti. Tietyin paikoin kommentteja seurataan ja muista paikoista kommentit kenties halutaan ottaa pois, kun ei voida taata, että niihin ehdittäisiin palata. Joo. Joo, se on vähän niin kuin Tuulia sanoi, että se on vähän vaarallinenkin se kommentointi siinä mielessä, että kun se menee sivun alkuperäiselle tekijälle, joka saattaa olla lähtenyt talosta tai muuta, että jos ei sinne sitten huomaa, että mainita sitä ihmistä, kenen pitäisi reagoida, niin sitten kommentti, johon kukaan ei reagoi, niin on paljon huonompi asia kuin se, että ei voisi kommentoida ollenkaan. Just näin. Sitten jos ongelma on vielä siinä, että, tai ei ongelma, vaan haaste siinä, että sen sisällön on oksentanut joku, ja sitten toinen viestintäammattilainen on se, joka kirjoittaa sen sivun siitä, niin miten tämän saa sitten taas kommentoinnin ohjautumaan sille asian omistajalle, niin siinä on kanssa sitten oma temppuunsa siinä. Kyllä, ja siinä mielessä on niin kuin tavallaan turvallisempaa pyytää ne palautteet ja kommentit ja kysymykset liittyen siihen sivun sisältöön niin suoraan sille yhteyshenkilölle, että vie nimi, hiiri nimen päälle ja ota siitä se chattivaihtoehto, niin se voi avata suoraan sulle Teams-keskustelun sen ihmisen kanssa, joka sisällöstä vastaa. Joo. Ja käyttää niitä kommentteja sitten mieluummin semmoiseen, vaikkapa kun tulee uusi työntekijätalo ja siitä uutisoidaan, niin sinne voi sitten pistää, että tervetuloa taloon, että ei niinkään kritisoida sitä sivun sisältöä tai pyydetä siihen muutoksia, vaan ihan aidosti kommentoidaan sitä asiaa. Tässä me ollaan taas nyt sitten ilmaan nostettu nuoran päällä taiteilemassa. Jos me halutaan edistää yhteisöllisyyttä intran avulla, niin se, että se kommentti menee suoraan asianomistajalle, on mun mielestä taas ristiriita sen kanssa, että saadaan porukka keskustelemaan niistä intran nostetuista asioista. Mutta nämä on sellaisia kysymyksiä, johon tuskin täydellistä vastausta on niin kuin olemassakaan. Nimenomaan, eli pitää erottaa toisestaan asiasta keskustelu ja sitten se kommentointi, jolla pyritään korjaamaan tai täydentämään sitä sivun sisältöä. Eli just sellainen niin kuin palautteen antaminen sivun kirjoittajalle on eri asia kuin se, että me yhdessä keskustellaan sivun sisällöstä. Juuri näin. Tai asiasta, mikä sivulla on kuvattu. Ja Jammeristahan pystyy edelleen tekemään myöskin sen keskustelun noston yksittäiseen sivuun liittyen. Eli jos käyttää niitä tägejä, niin saa sen sivukohtaisen kommentointivirran sieltä Jammerista suoraan upotettua. Joo. Mä teen tässä nyt samalla vaan nopein, kun Katti tuolla oli kommentoinut, että tykkäät noista niputusosioista. Varmaan tarkoitit just näitä haitarijuttuja. Tai oliko se sun kommentti? Oli, joo. niin nopeasti silmäinen. Mutta musta oli hyvä nosto, niin teen vaan nyt sellaisen nopean, että jää joku muistijälki. Jos on jollekin uusi noin haitariosiot, niin olen kyllä vahvasti samaa mieltä, että nämä on kivoja. Mutta kannattaa myös vähän silleen ei ylikäyttää näitä. Et mä oon huomannut, että ihmiset on tosi innostuneita näistä haitareista ollut. Oho, mä en laittanut sinne mitään sisältöä, no, mutta tiedätte kuitenkin, mitä nämä on. Niin muistutus vaan, että ehkä semmoinen pieni varovaisuus, ehkä joku ohjenuora voisi olla, että kuinka paljon näitä ylipäätänsä kannattaa käyttää. Et oon nähnyt sellaisia, että kun ihmiset on tavallaan nyt innostunut näistä, niin sitten niinku kaikki mahdollinen asia tungetaan tuommoisten haitariin, että sitten sivulla ei ole mitään tekstiä, vaan heti pitää klikkailla näitä haitareita, niin sekin on sitten vähän sellainen, että se tuo mun mielestä se turhan ylimääräisen klikkauksen siihen sivulle, että mun mielestä just se malli, että tässä on se pääasia, ja sitten sen jälkeen ne naistunut jutut tai jotkut spesifit ohjeet tai muut, niin ne voi piilottaa sen haitareiden taakse sitten. Ihan täsmälleen samaa mieltä tuosta, että tiivistelmäkappaleet tai kappaleet osio näkyväksi aina ja sitten muut osat tuohon niinku supistettuna. Tuuksä jonkun tuollaisen otsikon kohdalle ilman muokkaustilaa? Katjalla on vielä puheenvuoro tuossa jonossa, mutta yksi mitä mä oon harrastanut, kun oon tehnyt nyt hiljattain tässä syksyn aikana, niin just tuo, tehnyt tuollaisia kolossaalisen pitkiä artikkeleita yhteen asiakkaan intranettiin, niin mä oon kopsannut noita urleja näihin osioihin ja tehnyt sitten tuon oikeaan palstaan tällaisen Wikipedia-tyyppisen sisällysluettelon, että mitä tällä sivulla on, niin käyttäjä pääsee suoraan sitten, niin vaikka siinä olisikin ehkä avattuna se johdanto tästä asiasta, niin sisällysluettelon kautta ne pääsee vaikka siihen neljänteen topikkiin, mikä tuolla on tuollaisena laajennettavana osana, niin tosi nopeasti. Ja mä oon itse siinä tykännyt asiakkaan edustajalle sitä mieltä kanssa, että tämä on hyvä järjestely. Tietysti tuossa, aika anteeksi, löytyy,
Niin tuohon vaan, että tuohon löytyy myöskin ilmainen ladattava web-osa, joka tekee tuon automaattisesti, eli sivulla olevista otsikkotyyleistä poimia ja rakentaa sen sisällysluettelon. Sen voi vaikka sitten aina sijoittaa siihen sivun oikeaan palstaan, jos paljon käyttää noita väliotsikoita. Aivan totta, se on muuten hyvä. Ja sitten tietenkin, jos, näet, niin kuin, että jos tässä alkuun ei ole kauhean paljon tätä, että tavallaan noin niin kuin näkyy siinä heti, niin, ja jos näitä ei ole mitenkään ihan mieletön määrä, niin tavallaan tämäkin toimii sisällysluettelona niin kuin itsessään jo, jos ne on niin kuin kiinni silleen oletuksena. Mutta tietenkin se mun mielestä päästään mielenkiintoiseen keskusteluun siitä, että kun sitten just näitä haitareita käytetään ja sitten ainakin itse olen huomannut, että trendi menee vähän aallottaa, että välillä on muotia tehdä ihan superpitkiä sivuja ja kaikki siihen samalle sivulle ja välillä taas sit sitä, että pilkotaan niitä useammaksi eri sivuksi, niin sitten tämä niinku tavallaan tasapainottelu, että mikä on liikaa sit yhdellä sivulla, että missä vaiheessa kannattaisi ehkä jakaa sit useammaksi sivuksi. Ja mielenkiintoinen aihe, ei ole mitään oikeita vastauksia ehkä siihen, mutta että joo, toi oli just se, mitä mä olin alun perin sanomassa, että myöskin sitten muistaa se, että ettei noilla haitarivalikoilla turhaan tuo sitten koko alisivu kokonaisuutta samalle sivulle, vaan edelleenkin muistaa se, että jos siellä on jotain eroavia yhteishenkilöitä tai liittyviä linkkejä tai tiedostoja tai jotain muuta sisältöä, joka on omanlaistansa sillä alivalikon kohteella, niin järkevämpi silloin kasata ne omaan sivuunsa kuin niputella kaikki samalle sivulle. Katja, nostatko tuon automaattisen sisällysluettelon vielä esille? Annika kysyy, että mikä juttu se oli? Se oli ihan semmoinen ilmainen internetistä löytyvä sisällysluettelo web-osa. Mä voin yrittää kaivaa, että löydänkö siihen linkin, niin laitan tuohon keskusteluun. Kiva. Mutta mä luulen, että meidän pitää pikkuhiljaa pistää pillit pussiin. Niin on, mutta hei, yksi kätten nosto vielä tähän. Keiden kanssa me tavataan tuolla tiistaina niin Triplassa HPR:ssä. Katjahan taitaa olla puhumassakin HPR:ssä. Kyllä, minä olen siellä. Juha Anttila ehti tämä tilaisuudesta lähteä pois, niin Juha olisi saanut puhua nyt tuota tapahtuman puolesta. Katri näköjään tulossa ainakin sinne. Sitä en tiedä, kuinka paljon on sitten online-osallistuja ilmoittautunut. Tilaisuushan on hybridi, että voi tulla paikan päälle tai sitten olla verkon yli. Niin mukava nähdä sitten ihmisiä taas paikan päälläkin. Onko Tuulia osallistumassa? Kyllä varmaan verkon välityksellä linjoille. Joo. Jees, olisiko ollut vielä jotakin mulle esittävää tai muuta vai lopetellaanko sitten? Ainakin toivotellaan oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kyllä, kaikille hyvää itsenäisyyspäivää. Näinä maailman aikana niin se itsenäisyys ei ole ihan itsestäänselvä asia. Sitä kannattaa juhlia. Ja jatketaan sitten viimeistään heti vuoden toisena päivänä. Kauheita kohtaa on siis alkava uusi vuosi, niin uuden vuoden toisena päivänä. Tammikuussa palataan sitten striimi- ja videoasioihin. Eli hyvää joulua tässä välissä. Kaikenlaista. Kiitos. Hyvää joulua. Moi moi. Kiitos, hyvää joulua. Kiitos. Moi. Moi moi.